No niin, tervetuloa 18 pelikierroksen jälkeiseen lehdistötilaisuuteen KuPS FC Lahti-ottelusta. Jututetaan Petteri Pennasta heti ensiksi. Ensimmäinen matsi nyt takaisin Kuopiossa KuPSin väreissä. Miltä matsi tuntui? No, fiilikset oli ainakin ennen peliä hyvät. Niin, fiilikset oli ainakin ennen peliä tosi hyvät, mutta itse pelissä jäätiin kyllä ekan puolella vähän tukkoon tai jumiin, että Lahti yllätti, että otti vähän ylempää meitä ja jäätiin vähän jumiin sen kanssa, että ei oikein päästy hirveästi hyökkäämään tai ainakaan niin paljon kuin haluttiin, että se oli vähän vaikea se ekan jakso ja toka puolelle parannettiin, mutta sitten annettiin kaksi erikoistilainen maalia vähän liian helposti, mitä ei saisi antaa ja sitten onneksi tärkeät maalit loppuun ja voidaan kyllä olla tyytyväisiä pisteissä. Kysyn vähän palusta tänne takaisin Kuopioon, miltä se on yleisesti tuntunut. Aika hyvältä fiilikseltä varmaan, ainakin IFK-ottelun maalin jälkeen näki, että tuntui hyvältä. Kerro muutama lause tästä. Joo, no totta kai se on mukava tulla tänne, että totta kai se on. KuPS-verkkaa paljon mulle, niin se on totta kai, niin kuin, vaikka poissa on vähän aikaa, niin se on hieno tulla takaisin, mutta tietysti menestystä halutaan, niin mielellään sitä olisi tänään voittanut, mutta semmoista se on. No tästä mennään eteenpäin. Hyvä nousu kahden maalin tappiosta 6 pisteen pelissä tasuriin. Millä fiiliksellä tästä jatkoon sitten? No niin kuin sanoin alussa, että tosi hyvä nousu, että piste oli kyllä varmaan pelillisesti ehkä maksimi, mitä ansaittiin tänään, että harvemmin 2-0 tilanteesta noin nopeasti nostaa tasoihin, niin siinä mielessä täytyy olla tyytyväinen. Ja SJK ensi pelin vieressä, niin saadaan nyt rauhassa ladata akkuja sinne ja sieltä sitten 3 pistettä kohdalla. Kiitos Pete. Löytyisikö lehdistöltä Petteriltä kysymyksiä? Kiitoksia. No niin, Toni Korkeakunnassa. Lahden nyt jo 11 ottelun tappioton putki vaan jatkuu, mutta ei varmaan ihan niin hyvillä fiiliksillä nyt kuin joku kerran on ollut tässä. Kerro vähän ottelusta. No joo, ei nyt on 2 viimeistä peliä, niin on menetetty 2 pistettä molemmissa peleissä. Että ei tietenkään mikään hyvä fiilis. 2-0 tilanne ja ei mitään suurempaa hätää. Mutta sitten semmoinen vanhinen laittaa yläkulma, mikä sytytti kotijoukkoja ja sitten tuli semmoinen loppuhässäkkä, mikä tietysti monesti tuollaisessa tilanteessa tulee, että kaveri saa vähän painetta, mutta olihan meillä siinä läpiajoja ja muuta siinä johtoasemassa vielä, että harmittaa todella paljon, mutta tämmöistä välillä on pelisuunnitelma onnistui aika hyvin ja näytti jo pitkään, että hoidetaan tämä homma, että kyllä meidän joukkoja, ja tänään me pelataan niin kuin vastustaja huomioiden, ja tänään me valittiin KuPS on hyvässä vireessä, niin sitä lähdettiin vähän rikkoa sitä heidän peli-ilonsa ja mun mielestä ihan kohtuullisesti onnistuttiin. Että ja vastustajan maalivahti oli mun silmissä aikamoinen sankari, jos jonkun tilaston mukaan 7 torjuntaa ja muutama aika hyvä gameseveri siinä. Että tämmöistä välillä on, että viimeisen kolmanneksen asioihin kiinnitettiin aika paljon huomioon nyt tuossa viime viikolla. Mutta kyllä sitä parannettava jäi edelleen. Että sille se eka maali, niin se nyt on herra Kulivalin kunniaksi luettu, että ei siinä ole paljon nokan koputtamista. Että jos joskus tekee toisen, niin mä tarjoan vaikka, en mä tiedä juokse olutta, mutta tuo pelissä voi tarjota. Mutta jonkun valitsemansa virvoitusjuoma sitten tekee vielä toisen tollaisen. Mutta se oli hieno maali ja se aiheutti sitten, tai kotijoukkue syttyi siitä ja sai painetta meidän päähän. Ja meidän harmiksi sitten yksi flipperipallo pomppi maaliin. Kerrottu vielä vähän teidän lähestymistä tähän peliin. Ehkä vähän jopa yllätitte KuPSia, että prässisitte tosi ylhäältä, mitä ette ole ehkä ihan kaikissa pelissä tehneet. Niin, mä sanoin, että aina yritetään huomioida vastustajan olosuhteet ja tiedettiin, että KuPSilla on hyvä fiilis ja meininki. Ja olin itse paikan päällä Helsingissä katsomassa, kun jyräsivät HIFKin ihan pystyyn, niin ajateltiin, että ei nyt anneta heti heille palloa niin paljon, että pääsevät naatiskelemaan. Se oli suunnitelma ja me ollaan pelattu hyvin erilaisilla suunnitelmilla. Täällähän aina sitä leimaa lyödään niin otsaan, että on jonkinlainen joukko. Kyllä me joka peli vähän, meillä on aina jonkinlainen niin kuin,
twisti siinä, että ketään vastassa ja mitä meillä on käytettävissä. Että tota, nyt ollaan viime aikoina annettu niille joukkoille, joita me koetaan, että se on ihan hyvä, että niillä on pallo. KuPS on niin hyvä joukko, että niille ei kannata antaa palloa. Joillekin muille joukkoille voi antaa vähän enemmän ja sitten ottaa se pois. Että aina on joku suunnitelma vastustajan mukana, puolustuspelissä etenkin. Tästä on hyvä teille jatkaa kuitenkin. Teidän tappioton putki yhä vaan jatkuu. Ennätykset paukkuu. Millä tästä eteenpäin? No eiköhän tästä aika paljon hampaankoloa. Että mä uskon, että joukkoja tarvii hirveästi niin kuin motivoida ja sytytellä. Ja kaiken kaikkiaan meillä on jo viime syksystä lähtien ollut aika hyvä tekeminen tuossa. Että runko siitä säilyy siitä syksyn joukkoista. Että kyllä nuo pojat luottaa itseensä. Nyt on saatu vielä ihan hyviä hankintoja tuohon. Että Henri Anier tuli hyvin sisään ja varmaan seuraavassa pelissä pystyy jo pelataan enemmän, että on tähän sarjaan tosi kova pelaaja. Että kilpailu on kovaa pelipaikoista tuolla varsinkin hyökkäyspäässä, että eiköhän se pitkässä sarjassa se on aika tärkeää, että pystyy vaihdosta tuomaan voimaa. Hyvä, kiitoksia. No niin, Jani Honkavaara. Hieno nousu. Kahden maalin tappiosta tasuriin. Siinä oli ehkä molemmilla vielä omat paikat tehdä voittomaalikin, mutta peli päättyi 2-2. Alku oli kuitenkin vähän hankala. Haluatko vaikka aloittaa ihan siitä, että miten itse näet sen ensimmäisen jakson? No toki se ei ole paljon sanoa, että ei meillä ole oikein mitään jakoa siinä. Meidän toi Lahti tuli erilaisen lailla päälle ja prässäs ylhäältä ja oli aktiivinen puolustaa eteenpäin ja voitti kaiken etupuolelta. Että siinä tuli hirveästi meille syöttöarvoja. Me ei olisi pitänyt pystyä pelaamaan siinä nopeammin. Ja sitten me saatiin joku 25 minuutin jälkeen saatiin vähän rauhoitettua sitä, että Pete tuli vähän alemmassa ja Rubenin viereen saatiin muutaman kerran vähän pidempi hyökkäys. Sitten se alkoi vähän tasottua, mutta kyllä Lahti oli selkeästi siinä ekalla jaksolla parempi. Ja toisella jaksolla mun mielestä siinä osat aika paljon kääntyi, että Lahti alkoi pelata sitä peliä, mitä me pelattiin ekalla jaksolla. Me oltiin toisella jaksolla paljon aktiivisempia ja meidän hyökkäykset alkoi kestää, me saatiin peli auki ja tietysti sitten se oli outoa, että peli rupesi kulkemaan, niin päästetään 2 maalia ja mä olin tosi tyytyväinen tähän nousuun taas kerran, että osoitettiin luonnetta ja tultiin takaa tasoihin ja mä en ole peliin tyytyväinen, mutta totta kai pisteeseen pitää olla tyytyväinen tämmöisen jälkeen ja kun toki muistaakseni sanoi tuosta kulista tuon oluen tarjoon, niin sä voin muistaakseni Rubenillekin tarjosit sen ekan pelin jälkeen tai lupasit tarjota. Mä en kyllä kanssa tiedä, tuskin ei ole olutta kumpikaan, mutta katsotaan jotakin jaffaa sitten ensi kerralla. Mutta kaiken kaikkiaan sillä lailla, että tosi hyvä fiilis, mutta SIK-peli jäi paljon parannettava. Nyt sitten, olenko ymmärtänyt oikein, että SIK-peli vapautuu pelikielessä olevat miehetkin mukaan. Ja aika hyvä tilanne siellä oppii Nissillä nyt terveenä, että Sebastian Sorsa on nyt vielä sivussa, mutta terveystilannekin paranee, millä fiiliksillä tästä eteenpäin? Meillä on sama tilanne varmaan kuin Lahdella, että meillä on kova kilpailu pelipaikoista ja tietysti vähän pitää miettiä nyt, kun meidän peliesitys ei ihan timanttinen ollut ja katsoa toi, meillä on aika pitkä harjoitusviikko, että hyvä valmistautuminen tuossa ja katsoa, että missä vireessä Salmi ja Dua on, mutta meillä on ollut koko ajan hyvä tilanne ja mä oon ylpeä siitä, että vaikka meillä oli HIFK-pelissäkin 5 pelaajaa pois, niin pystyttiin semmoiseen suoritukseen siellä. Mutta kaikki miehiä tarvitaan. Mä toivon, että kaikki miehiä tarvitaan tuossa loppukaudella, kun taistellaan sitä 4 parhaan joukkueesta. Onko sulla mielipidettä asiaa vielä, kun joukkue muuttuu sisään tai ulos tässä? No koko ajan me katsotaan. Katsotaan, mutta pitää olla tosi sopiva pelaaja, että meillä ei ole mikään pakollinen tarve reagoida, mutta me katsotaan ihan niitähän niin kuin tulee miljoona sähköpostia joka päivä ja sitten niitä katsotaan YouTube-videoita, kaikenlaisia maalikoosteita ja se on aika vaikeaa hommaa ja me halutaan mies tänne ja me halutaan katsoa se pelaaja täällä, että me ei oteta mitään ihan sikasäkissä. Hyvä, kiitoksia. Lehdistöltä kysyttävä kummaltakaan valmentajalta. Okei, että kysyisin oliko teillä ketään sarjalistalla tänään sellaista, jotka on pelannut nyt tässä teidän nousukiidossa? No Henrik Helmkin on aika tärkeä pelaaja meille. Joo, ja on loukkaantunut viime pelissä, ettei olisi pystynyt pelaamaan tässä, joo. Mutta toivon mukaan paranee tuohon. Sitten meillä on se nuori Faretsarat, joka ei ole ikävä kyllä pystynyt pelaamaan paljon. Mutta toivon mukaan molemmat on ensimmäisessä.
Kiitos. No Janille sen verran, että teillä nyt on 7-8 päivää tässä paikkaa seuraavaan matsiin. Ilmeisesti harjoituksella tulee olemaan melko suuri merkitys siitä, millainen joukko juoksee kentälle vaan. No kyllä, harjoittelu on tärkeää, että kaikki pitää ymmärtää se, että siellä pitää, jos sä haluat hyökkääjänä pelata, niin sun pitää tehdä harjoituksessa maaleja. Että se on simppeli juttu ja kyllä mä haluan itse voittaa pelejä, että mä laitan sen hyökkääjän kentälle, joka näyttää parhaalta. Että niin se on ollut meillä koko ajan ja niin se tulee olla jatkossakin. Onko pelikietolaiset ollut koko ajan täysillä harjoituksessa mukaan? On, ei niin mitään vapaa-päiviä sen takia, jos sanoo, että ne menee tuomariin tänne. Ei ole kotimatkoja. Ei. Kiitoksia. Kiitos. Jos ei lisäkysymyksiä ole, niin molemmille lämmin kiitos ja tsemppiä jatkoon.